Okei, kassu paljon. Se on neljäs päivä. Tosiaan neljäs päivä. Nyt mä taas kuvailen tälleen. Mä en tiedä yhtään näkyykö mua edes. Mut hei, tuolla näkyy taustalla aurinko. Tuolla näkyy taustalla palmut. Mä en tiedä näkyykö siellä palmut. Näkyy. Joo. Sitten näkyy mun hieno Miami Beach -paita. Hieno hattu. Hyvä keli, aurinko paistaa. Me ollaan menossa nyt El Torolle. El Torolle, aatelkaa. Kuin legendaarinen sitä voi joo, olla. Joo. Sanokaa legendaarisempi spot. Ei oo. Tänään tulee unelmista. Keep dreaming. Mut ei siinä, tästä menee ehkä joku tunnin ajomatka. Siinä on aika pitkä matka, mutta ei se mitään. Mut hei, nyt me lähdetään ajamaan, joten moi moi. Moro moro. Sieltä vasemmalta. Tämä on muuten ihan, tää on ihan sikasuosittu. Täällä kaikki siis, tulee tänne. Näkisitte paljon täällä on autoja. Täällä on enemmän autoja kuin Suomessa olisi jotkut vittu. Mitkä? Festivaalit. Festarit, niin. Kaikki menee tänne. Festarit. Kyllä. Kyllä. Täällä on kyllä kunnon turisti. Koko perhe meni. Koko perhe. Kaikki meni. Voi kyllä. Katsotaan, mitä täältä saa. Double. Vähän which one's yours? I don't know, it doesn't matter. Yeah. Okei, nyt on In-N-Outti testattu. Ja huikeat ranskalaiset siis. Jos sä haluut saada tollaset niin sanotut animal friesit, eli se on semmonen sala ranskalaiset, sun pitää sanoa, että sä haluut erikseen animal friesit. Se on semmonen salasana, mikä pitää sanoa In-N-Outti tiskillä. Jos käytte ja haluatte spessu ranskikset, niin sanokaa noin tiskillä. Saatte niin kuin siihen messiin sipulia, sitten sellaisen superkastikkeen ja juustoa, cheddar juustoa. Erittäin hyvä, erittäin hyvä. Tää oli tällainen hyvä, terveellinen aamupala meille nyt. Ja me ollaan ehkä puolesvälis matkaa kohti El Toroa, eli kohta saavutaan sinne. Päästään näkemään Loukan sanoja, että se tekee tänään jotain. Katsotaan mitä tulee. Kassu ja Jartsa vielä vetää tuolla viimeiset mätöt. 5/5, kyllä. Mut ei siinä. Tästä jatketaan matkaa. Moro, moro. Okei, cool. Okei, we're see. Okei, nyt ollaan tultu El Torolle. Loukan veti toi jo yhdellä tempulla, mä en kerro mikä se oli. 2 kertaa testas kummallakin ländäs. Nyt se haluu vielä lisätä siihen jotain. Jos, toi on ihan maailman mullistavaa, päätä mullistavaa, kun me ollaan täällä paikalla. Jee. Yeah. Ollaan nähty tää niin monta vuotta. Niinpä. Ei siinä, ihan sairaan makea olla täällä. Monta kymmentä vuotta kattonut matskui tosta reilistä. Ja nyt me ollaan täällä. Aika makeeta. Tosiaan ihan sairaan makea olla täällä, kun kattonut BMXia ja skede-klippejä noista. Ja on se kyllä iso, kun tulee tänne itse paikan päälle. Tosiaan mä kuumottelin vähän, mutta en taida kyllä kuitenkaan vetää sitä. Reissu vasta alussa tohon nyt, kun loukkaantuisi, niin se olisi loppureissu pilalla sitten. Mutta tää otetaan. Yleisö haluu vip-lippi! Ja vip-lippi sieltä tulee! Helmeri Pirinen, naiset ja herrat! Alaviiva Pirinen Helmeri Instagramissa. I am the one, the one! Naiset ja herrat, ei voi olla! Superman Tailwhip pöydän yli. Kyllä pörsää.
Ja laini jatkuu! Ei lopu koskaan! Se oli siinä. Kiitos, että katsoitte tämän lainia. Nähdään ensi jaksossa. We're out. Avocado pizza. Kassu, mitä sanot? En oo ikin nähnyt. Ja siinä on tää makkaraa tai chorizo. Mitä se on makkaraa? Chorizo. Chorizo avocado pizza. Mitä sä otit? Mä otin tämmösen pikanteen, muy pikanteen, tosi tulinen salamipizza. Okei, okay. Tosi basic. Mä en uskaltanut tehdä hemmeä, mut vois kannattanut. Toi näyttää eksoottisen. Mä otin tosi eksoottisen. Tässä on vaikka mitä. Tervetuloa. Täällä tervetuloa tähän juomanurkkauksen pariin. Me ollaan aivan sikaväsyneet, tänään on ollut pitkä päivä. Mutta onneksi meillä on tänään tällaista vähän superia. Meillä on Arizona kahta eri makua. On toinen, mikä tää on? On lämmin maku ja kylmä. Tää on tosi lämmin maku, tää ei ollut kylmäs, mutta tää on siis sparkling cherry lime. Ja mulle on golden beer, kultainen kalja. Nei, lemonade with strawberry, mansikka lemonade. Johnkin tuli nurkkaukseen. John tulee mukaan nurkkaukseen. Haluatko sä korkkaa John? John on meidän featuring tässä näin. Se on cheerleader. Meidän cheerleaderi. Se kovasti haluaisi, että mäkin rapsutan. Joo, mutta kassu on allerginen, niin ei vittu. Mä näen tosi paljon karvoja. Joo. Mä kuolisin. No. Haistellaan. Hyvä. Tähän maistuu ihan limoneidilta. Tää on hyvä. Ja toi on vaan $1. Tää on niinku lemoneidi jäätee. Jep. Annan suoraan 6/10. Toi on mun yksi lemppari. Varmaan lemppari Arizona. Tää ja green tea. Siis toi oli hyvä. Mä annan kyllä 5/5. Pystyy antaa 5/5. Joo. Meillä on sitten samassa brändissä pysyy tää Arizonassa, niin sparkling cherry lime. Näitä ei siis Suomesta saa. Joo. Paitsi jenkkikaupoissa jäkällä. Niin, voi kyllä ehkä saada. Ei ainakaan tämän kokoisia. Ei todellakaan. Arizona, missä on kuplia. Miettikääpä niin. Sitä. Aika kirpeä maku. Ei ehkä mun niin lemppari kyllä toi. Tiedätkö, mistä jäädä tuo kirpeä juoma? Jos tää on vihreä. Mä en tiedä, mitä on nimeä, mutta tää. Facts. Ihan ekaksi mä sanon, ei ole niin kirpeä kuin se limoneidi, mitä Hemmi joi viime ajan. Se oli tosi, siinä meni suupielet ihan. Mutta toiseksi mä vihaan kirsikkaa, kirsikkajuomia, mut kirsikkajuomaksi, toi ainut kirsikkajuoma, mitä mä joisin, niin 2/5. Ei ole huonoin tuote, mitä voisi olla. Dr. Pepper on 0/5. Mut tulee 3/5. Ei, mä vaihan. 4/5. Okay. On toi kuitenkin, tossa on niinku... Toi on makea. Tervetuloa seuraava kerran juomanurkkauksen pariin, kun meillä on testissä. Tänään oli Arizona-päivä ja huomenna jotain muut. Moi. Shanta TMS nyt. Me ollaan nyt Kassu Palen taas sängyssä. Viimeinen. Se mun jotenkin saa tänne? Mä annan sut jotenkin saa tänne sänkyyn mun kanssa. Hurmaava nuori mies. On se. Ihan sikaväsyneitä, siis me ollaan ajettu nyt jo enkö aika paljon tässä. Mulla ainakin jalat ihan loppu jo. Jalat, siis ei liiku ollenkaan. Siis, paras oli, mulla oli jalka tossa sängyn reunalla. Voidun nostaa mun jalan, koska mun jalka ei jaksanut nousta. Tähän on tultu. Tänään on nyt niinku 4. päivä. Kyllä. Ja meillä on niinku 10 päivää vielä jäljellä, pitäis tässä jaksaa. Tänään mentiin... El Toro. Mua vähän harmittaa, että mä en tehnyt sitä, mutta sinänsä ei harmita, koska mä oon tehnyt isompiakin hänkkiä. Ja sit jos olisi ottanut tosi hirveän riskiä ja olisi loukkaantunut siinä vaikka, niin sit olisi ollut koko reissu pilalla. Tosi makea mesta. Kiva päästä noin legendaariselle spotille. Sä saat 2 klippiä kumminkin El Torolta. Niin, mä sain El Torolta kuitenkin pari klippiä. Sä voit sanoa, että sä oot niinku hitannut El Toron reiliin. Joo, sieltä saatiin. Siis mulla on ihan hyvä meininki. Mä oon saanut 9 klippiä nyt kuvattua. Kassu sai tänään ihan sikahyvän kuvan. Ja Kassu sai kans klipin. Me käytiin ihan sikasiistillä spotilla, semmosen niinku unelmaspotti, kattospotti, sen verran voi sanoa. Mm. Ja liian hyvä, ihan unelma, eikö ollut? Auringonlasku ja kaikki siihen, niin se oli tosi hyvä.
Tosi hyvä kuva saatiin siitä. Sitten me käytiin tossa tosiaan pizzalla. Oli hyvät pizzat, avokadopizzat kaikki. Oli aika kallis. Joo. Joo, $15 maksoi, $16 jotain semmoista pizzaa. Mä voisin lukea teille pari kommenttia, koska me just julkaistiin toi meidän kolmas juttu. Hemmi, olit hyvä siellä Vuokatissa ja mäkin olin siellä. Hyvä kommentti. Onko toi se pitkä kommentti? Yhteenkirjoitettu. Se veli kutsukutsukupakki. Kiitos yhteenkirjoituksista. Kyllä siellä on tällä hetkellä lämmin. Tällä hetkellä täällä on lämmintä varmaan joku 14. Täällä aina laskee toi niinku lämpötila. Aina yöksi johonkin 14. Mutta päivisin 20-26, mitä mä kattelin, niin siinä välillä. Mä oon saanut niinku väriä ainakin. Mulla on melkein paloin, mutta en kuitenkaan. Ei se varmaan ettees nää. Mutta kuitenkin niinku väriä on tullut. Nämä partit on ihan huikeita. Hyvä. Siis tosi niinku positiivista kommenttia ollaan saatu, mikä on tosi kiva. Se on mukava, koska siis mulla menee aika paljon aikaa aina aamusta editoida, aina uusi editti ja pistää se latautuu. Te ette tiedäkään, tämä on tämmöinen prosessi, kuulkaa. Meni ja todella ajoin flättiin. Se löytyy IGS, menkää seuraa kassu mulle. Kyllä. Huomenna tosiaan me lähdetään Kassun kanssa kahdestaan kiertelemään sitten tonne niinku lähimaastoon vähän kattoo, jos me löydettäis jotain spotteja sieltä. Jartse pääsee joskus 5 aikaa duunista ja joo, ja katsotaan, jos meillä on vielä aikaa. Täällä tulee 7 muuten San Diegos pimeä. Joku sitä ehkä on miettinyt, niin joo. 7 laskee aurinko. Eli aika aikaisin. Aikaisemmin kuin Suomessa itse asiassa. Suomessa huono. On. Se on vähän, niin, kuvausta ajatellen se on vähän huono. Ai niin! Me nähtiin haisunäätä. Nähtiin hajunäätä. Hajunäätä. Eka hajunäätä nähtiin. Joo. En ole ikinä nähnyt. Mäkään en ole nähnyt luonnossa haisunäätä ollenkaan. Juoksi vaan tie yli semmonen valkoraitainen selässä. Hei, lopetellaan haisunäätä tällä kertaa. Jatketaan tota huomenna. Ja ei siinä. Kommentoikaa ja tykätkää ja te tiedätte mitä tehdä. Me mennään nukkumaan. Hyvää yötä.